Dukeshown toinen kausi lähtee liikkeelle. Ensimmäisessä jaksossa haastattelussa kansainvälinen supertähtemme yleisurheilukentiltä Noora-Lotta Nesiri. Tervetuloa. Tervetuloa kaikille Dukeshown katsojille toiseen kauteen, ja tämä kausi aloitetaan poikkeuksellisesti etähaastatteluilla. Ja tänään meillä ensimmäisenä vieraana on tällä kaudella yleisurheilukenttiemme kansainvälinen supertähti. Eli kerrotko katsojille, kuka olet ja mitä teet? Joo, tosiaan moikka kaikille. Mä oon aitojuoksija Noora-Lotta Nesiri. Mahtavaa. Ja mennään suoraan asiaan. Sulla on ollut aika mittava ura jo takana. Ja mistä kaikki lähti liikkeelle? Miksi yleisurheilu? No, yleisurheilu alkoi tavallaan jo 8-vuotiaana, kun mä aloitin urheilukoulun. Silloin se tosiaan oli kyllä vielä ihan semmoista leikkimistä, mutta siitä se alkoi, että silloin mä liityin yleisurheiluseuraan Kyläsaaren Kajastukseen, ja mulla oli Eno aikaisemmin ollut pituushyppäjä ja kolmiloikkaja, ja hän sitten, kun muutettiin uudelle alueelle Porissa, niin ehdotti, että jospa mä kokeilisin löytää kavereita yleisurheiluseuran kautta, ja siitä se sitten lähti. Mahtavaa, ja onko yleisurheilu aina ollut se ykköslaji, vai onko siinä nuorempana ollut muita lajeja mukana myös? No, noin kolmannelta luokalta vitosluokkaan niin harrastin myös kilpauintia. Mutta sitten se loppui just sen takia, että yleisurheilu alkoi sitten olemaan se ihan selkeästi ykkönen. Okei. Ja nyt kun mennään sitten vähän näihin vuosiin, ja sosiaalinen mediakin on ollut hirveästi tässä nyt monien urheilijoiden käytössä, niin esimerkiksi teillä on ollut aika paljon päivityksiä treeneistä, varsinkin ennen tätä poikkeustilaa, niin kerro vähän, että minkälainen on aita juoksijan yleinen tämmöinen perustreeniviikko, oli se sitten poikkeustila tai ei? No, toi on hankala määritellä, koska meilläkin nyt mulla on maksimivoimakausi loppumassa. Meillä menee vähän sillä lailla kausittain, tai ainakin oma harjoittelu, mutta sanotaan, että pääpiirteittäin joka viikkoon kuuluu siis 2 voimaharjoitusta. Sitten kuuluu yleensä hyppelytreeniä, eli tehdään loikkia ja aitehyppyjä ja kaikenlaisia hyppelyjä, samaa treeniä yleensä myös heitetään kuulaa ja tehdään kaikkea muuta räjähtävää tekemistä. Sitten mä teen ihan pikajuoksutreenejä, sitten on aitotekniikkatreenejä, sitten voi olla nopeuskestävyystreenejä, ja sitten yleensä siis ihan tämmöistä peruskestävyyttäkin, että nykyään mä teen sitä lähinnä määräintervallimuodossa, mutta sanotaan, että kyllä noi kaikki oikeastaan mahtuu yhteen viikkoon, että sitten kun voi olla pari treeniinkin päivässä, niin, noi kaikki sinne ympätään. Nyt mulla on menossa tämmönen, niin. Niin sano vaan. Et nyt mulla on menossa tämmönen vähän kevyempi jakso, niin tällöin ei niinku tehdä niin paljon kaikkea, vaan sitten on vähän sillai vähemmän treeniä, ja nyt tänään oli esimerkiksi punttiharjoitus ja näin, että joka viikko ei ole toki kova treeniviikko, että treenattaisi niin paljon kaikkea, mutta kyllä se niinku kaikki pysyy siinä koko ajan tavallaan mukana, että edes kisakaudella niin ei niinku mikään palanen ei putoa niinku kokonaan pois siitä kuvioista. Joo. Siinä on aika paljon treeniä, niin onko sulla koskaan vapaapäiviä? On. Mulla on huomenna vapaapäivä. No, hyvä. kyllä niinku viikkoon mahtuu mulla aina yksi vapaapäivä, että kyllä se kroppa kaipaa sitä, varsinkin tällei teholajeissa niin ihan sen siis loukkaantumisriskin takiakin, että lihakset kaikesta koko ajan semmoista kovaa tekemistä, niin pakko se on välillä sitten vähän himmaillakin.
Ja tota, jos pystytään noissa treenissä vielä hetken, niin tota, kuinka paljon nuo treenit sitten eroaa, kun on harjoituskausi versus sitten kilpakausi? Joo. No kilpailukaudella totta kai se painopiste on siinä, että pystyttäisiin kilpailemaan hyvin ja treenit on silloin kevyempiä, että ainoat maksimaaliset suoritukset oikeastaan, tai no ainoat ja ainoat on vähän ehkä karkeasti sanottu, että ainoat, mutta sanotaan, että sillai normaalina kisaviikkona, jos on paljon kisoja, niin se maksimaaliset suoritukset on juoksuvedoissa, kun otetaan aitotekniikkaa, aitajuoksua, ja esimerkiksi puntilla, niin haetaan enemmänkin sellaista terävyyttä, ei mennä ehkä maksimeihin, ja sarjat ei ole niin pitkiä, ja samoin oikeastaan niin kuin kaikessa muussakin tekemisessä, että se muuttuu vähän helpommaksi, mutta sillä haetaan sitä, että sitten kun saadaan niitä tehoja irti, niin ne treenit on tavallaan sitten taas rankeampia, koska se pyritään koko ajan siihen, että se kroppa tuottaisi mahdollisimman hyvin sitä tehoa. Aivan. Ja treenithän yleensä varmaan sulla suurimmaksi osaksi on fyysisiä, niin onko sulla treenissä koskaan semmoisia mentaaliharjoituksia tai visuaalisia harjoituksia, kuinka ne sitten niin kuin sopii tähän treeniin, missä vaiheessa niitä käydään? Joo, no tota, mä käyn kyllä ihan säännöllisesti psyykkisen valmentajan kanssa näitä läpi. Ja treeneissä mä käytän sitä useimmiten sillä lailla, että jos mulla on vaikka jotain kovia vetoja ja mä yritän tsempata itteeni, niin mä saatan hakea jotain mielikuvia, että mä oon vaikka jossain kilpailutilanteessa, se toimii mulla tosi hyvin. Ja sitten lähtöharjoituksissa mä pyrin harjoittelemaan sitä mielentilaa, mitä mä haluan itse siihen kilpailulähtöön. Ja mun mielestä se on mulla itse asiassa kehittynyt tosi paljon, että mä oon löytänyt nyt sellaisen oman tavan valmistautua nimenomaan henkisellä tasolla siihen lähtötilanteeseen. Joo, okei. Sitten noista treeneistä vielä viimeinen juttu, että aika paljon käyt ulkomailla treenaamassa myös. Mm. Niin onko joku sellainen paikka, mikä on niin kuin, tavallaan sun koti niin kuin treenipuolella? On. Tämä on helppo vastaus. Mä oon ollut Teneriffalla, mitäs mä sanoisin, varmaan 15 kertaa leirillä. Eli tänäkin vuonna mun piti olla, mä olin siellä tammikuussa ja piti olla nyt 1,5 kuukautta vielä tästä keväältä. Eli olisin niin kuin ollut tämän ekan puolen vuoden aikana siellä yli 2 kuukautta, mutta nyt sitten tosiaan ei lähdetty. Ja näin, mutta Teneriffa ihan ehdoton semmoinen ykkönen. Okay. Sitten mennään vähän tuohon kilpapuoleen, niin sitten kun nämä poikkeustilat hellittää, ei tiedetä vielä koska, mutta mikä on sun tämän tulevan kilpailukauden henkilökohtainen tavoite? No jos päästään kilpailemaan, niin mä toivoisin, että mä pystyisin juoksemaan silti ennätyksen. Se on vaikeaa, jos ei ole isoja kisoja, ei ole tavallaan semmoista kovaa painetta siellä taustalla, mutta nyt mulla on mennyt kaikki aika hyvin. Viime kaudella kesä alkoi myös tosi hyvin, mutta sitten mä vähän loukkaannuin kesken kesän. Nyt niin kun on tosi semmoinen positiivinen fiilis, niin jos kaikki menee tässä vielä hyvin, niin kyllä mä uskon, että mä olisin ennätyskunnassa. Että toivon, että pystyn sen saamaan sieltä sitten esiin, mutta se toki vaatisi sitä, että niitä kisoja tulisi useampia ja saadaan hyvät kisat kasaan, että se on sitten vähän vaikeaa, että jos on 1 tai 2 kisaa, niin siinä sitten ei ehdi ehkä saamaan semmoista huippuvirettä, mutta jos kaikki nyt menee sillä tavalla, kun vielä suunnitellaan, niin toivoisin ennätystä. Ja me kaikki tietysti toivotaan sitä, ja tässä on hyvä aasinsilta seuraavaa kysymykseen, että Berliinissä juoksit tosi hyvin finaalissa, mutta finaalin jälkeen sanoit, että haluaisit sen ajan sinne alle sen 7.95. Ja nyt puhutaan noista 60 metrin sisäkisoista, niin nyt kun oot hyvässä kunnossa, niin milloin luulet, että tämä olisi niin kuin ajankohtainen, että onko se heti jo, lähdetään sitä tavoittelemaan heti alusta saakka vai onko siihen joku tietty aika, miten treenaat tai meet siihen, että milloin tiedät, että tämä nyt voisi olla mahdollista? No siis mä uskon, että nyt hallikaudella mä olisin jo pystynyt juoksemaan sen 60 aidoissa. Nyt oli poikkeuksellinen hallikausi siinä mielessä, että ne arvokisat jäi pois ja kisoja tuli tosi tiheästi. Mä kisasin niin kuin tuntui, että joka toinen päivä oli kilpailu ja tiedettiin se ratkaisu, että se ei sinänsä edistä ehkä mun tuloskuntoa, mutta se mikä siinä oli tavoite, että mä pystyn kisaamaan kovissa kisoissa ja pärjäämään niissä ja se tavoite siinä niin kuin täytty, mutta tuloskunnan hakemiseen tavallaan ehkä tarvitsi semmoista pientä
ei nyt herkistelyä ehkä, mutta sellaista erilaista valmistautumista. Ja nyt juoksin se 7.97 sitten, niin kovasti uskon, että olisin sen voinut juosta varsinkin, jos ne arvokisat olisi tullut. Mutta jos nyt miettii kesää esimerkiksi, niin mä koen, se vaatii nyt siis sen, että mä pysyn terveenä. Joo. Ja saataisiin ne niin kuin ainakin 5 hyvää kisaa. Että ekat kisat on yleensä aina vähän sellaisia, että niissä kuitenkin menee vähän aikaa taas, että muistetaan, että millaista se kisaaminen onkaan. Ja voi toki olla hyviä kisoja tai tuloksia, mutta harvoin ekas kisassa paukahtaa heti ennätys. Että kyllä se sit yleensä vaatii sitä juoksemista sit vähän enemmän. Joo. Ja sitten kun lähdetään näihin kisoihin, niin tietysti on kisoja, missä haetaan sijoitusta, mutta on myös sitten kisoja, missä lähdet ihan hakemaan sitä ennätystä, niin onko se asennoituminen siihen sitten erilaista, kun haetaan sijoitusta tai sitten ennätystä? No mihinkään kisaa mä en oikeastaan niin kuin lähde sillä lailla tietoisesti juoksemaan niin kuin vaan ennätystä. Että tavallaan ehkä se on just semmoinen, että ei saisi kauheasti ajatella sitä tulosta etukäteen, mutta toki kyllähän sen itse tuntee, kun on semmoinen fiilis, että nyt voisi lähteä se ennätystulos. Mutta kyllä pääsääntöisesti sitten jokainen kilpailu on niin kuin kilpailu, ja toki just jossain SM-kisoissa tai EM-kisoissa YMS on ensinnä se sijoitustavoite, mutta mä en voi sanoa, että mä hakisin jossain tietyissä kisoissa vaikka vaan ennätystä. Että joka kisassa tavallaan haetaan sitä ennätystä. Kyllä. Ja sitten kun on kuitenkin näitä kisoja aika paljon varsinkin kesällä, ja nyt kun on noita sisähallejakin, niin kuinka monta kisaa yleensä sun kilpailukauteen kuuluu, jos ottaa mukaan niin kuin ulko- ja sisäkisat? Wow, mä en itse asiassa osaa sanoa. Toi on nyt aika vaikea kysymys. Mitäköhän mä nyt kisasin hallikisoissa? Mulla oli ainakin 6 tai 7 kisaa, ja siinä ei edes ollut sitten niitä arvokisoja. Kyllä mä sanon, että mulla tulee jo sit kesällä tulee varmasti ainakin vähintään 20 kisaa, mikä tarkoittaa startteina sit melkein tuplaten se määrä. Et kyllä niitä startteja vuoteen mahtuu useampi 10. Ja jos terveenä pysyy, niin silloinhan ei välttämättä ole tiettyä rajoitusta, kuinka paljon niitä kisoja. Niin. Riippuu ihan aikataulusta. No joo, sillä lailla, että pyritään, että ei niitä kisoja nyt niin kuin, nyt hallikaudella mä kisasin tosi paljon, mutta kesällä niin yleensä se on ehkä semmoinen kisaviikkoon maks 2, että sitten se ehkä just ei enää ole ainakaan kauhean yleistä, että niitä kisattaisiin kauheasti tiheämpää. Että toi olisi mun mielestä aika optimi, että 1 tai 2 kisaa viikkoon. Joo. Sä treenaat tosi paljon ja on näitä kisoja paljon, niin kun vapaa-aika on kortilla, mitä sä teet vapaa-ajallasi? Musta tuntuu, että mä teen ruokaa koko ajan. Ja sit mä tykkään leipoa, kaikki välillä ihan herkkuja ja välillä sit semmosia terveellisiä herkkuja. Että leipominen on tosi kiva, ja sit mä vien niitä tuolla siskoille ja äideille ja kaikille. Ja mä tykkään lukea, mä haluaisin alkaa enemmän taas lukea. Että se lukeminen jäi vähän tuossa koulun aikana vähiin, ja nyt sitten ajattelen, että sitä voisi yrittää taas aloitella. Joo. Ja nyt näihin aikoihin, kun on kaikki vähän kotona, niin olet myös alkanut kirjoittamaan kolumnia tuonne Helsingin Sanomiin. Mm. Ja siellä vähän tämmöistä koronapäiväkirjaa, kolumnia, niin miten tämä poikkeustilat on sitten rajoittanut joko sun arkea tai yleensäkin urheilupuolta? No urheilupuolta just siinä mielessä ei tule välttämättä niitä kisoja ainakaan nyt alkukesään ja ei lähdetty leirille, mutta olen päässyt halliin harjoittelemaan, mikä on tosi hyvä juttu. Ja sitten täytyy sanoa, että mun elämä on muutenkin aika tämmöistä karanteenielämää. Toki sinänsä niin kuin välttänyt nyt kaikkia sosiaalisia kontakteja niin kuin oikeasti. Mutta sanotaan, että semmoinen mun perusarki, niin kyllähän mä aika pienillä sosiaalisilla kontakteilla menen myös normaalin arjen. Että sinänsä vielä, niin kuin, että se on vaan mennyt niin kuin vielä entistä tarkemmaksi, mutta että sinänsä tämä urheilijan arki on hyvin tällaista, että ollaan kotona ja treeneissä. Joo. Sitten kolumni ulkopuolella sitten on näitä yhteistyökumppaneja, ja itsekin tiedän, että urheilijalle on erittäin tärkeää yhteistyökumppanit, niin viimeisenä
tuossa huomattiin, että on tuon Lumoavan loistokorusarja yhtenä kasvona, niin kuinka suuri merkitys näillä yhteistyökumppaneilla on urheilijalle yleensä ja mitä mahdollisuuksia niin kun yhteistyökumppaneiden saanti niin antaa urheilijalle? No mä just itse asiassa perjantaina kerron Hesarin kolumnissa tästä aiheesta ja just siinäkin kirjoitin, että mä saan tukia myös seuralta ja liitolta ja olympiakomitealta ja näiltä tahoilta, mutta kyllä se, että mä pystyn täysin ammattimaisesti nyt toteuttamaan tätä, niin kyllä mä sanon, että siinä on niin kuin älyttömän iso osa on yhteistyökumppanin ansiota, että molemmat on tosi tärkeitä tukia. Liiton ja nämä tuet menee ensinnäkin niihin leireihin ja kisamatkoihin ja valmennukseen. Ja sitten yhteistyökumppaneiden avulla pystyn pyörittämään sitä urheilua, mutta sitten myös pystyn vähän paremmin pyörittämään mun arkea. Ja se välillä unohtuukin näissä urheilukeskusteluissa, että myös urheilijat, jotka haluaa tehdä tätä ammatikseen, niin se arkikin täytyy pystyä pyörittämään ja siinä niin kuin just yhteistyökumppanit varsinkin nousee tosi tärkeäseen rooliin. Totta. Ja sitten tähän loppuun vielä mä ajattelin kysästä, että mitä terveisiä haluaisit lähettää kaikille urheilun ystäville, jotka jo odottaa jonkinlaisia yleisurheilukisoja pian, niin mitä haluaisit lähettää niille terveisiä? Joo, No sanotaan, että hyvää kannattaa odottaa, että ainakin heti kun pääsee radalle, niin mä lupaan näyttää parastani. No niin, mahtavaa. Hei, kiitos sulle ja Dukeson puolesta ja me toivotetaan oikein paljon menestystä tuleviin kisoihin ja kaikkea hyvää ja kiitos tästä haastattelusta. Kiitos ja samoin sulle. Kiitos. Kiitos kun katsoitte Dukeson ensimmäisen jakson. Kiitos myös Noora Lotalle ja nähdään seuraavassa jaksossa. Tue ja kannusta paikallista.